Ja morjesta vaan, se on Sliikon Tanksmartin parissa. Nyt me ollaan taas uuden luukun parissa. Tänään luukku numero 19. Kokeillaan, jos tänään menis vähän paremmin kuin eilen. Joo, ei kai siinä. Tällaisia jääpuita. Tässä on monta oikoreittiä, mutta mennään aluksi ainakin lyhyt reitti. Ja voidaan katsoa sinne oikoreitit vielä, jos halutaan myöhemmin. Niin joo, ei kai siinä. Lähdekö näissä oikeaan suuntaan? Joo, sinne suuntaan voi lähteä, jos haluaa tosiaan niin kuin helpointa reittiä mennä. Ja me mennään helpointa reittiä ainakin nyt alkuun. Että saadaan vähän... Hei, älä viitsi. Saadaan vähän vetreitettyä meidän paikkoja siihen, että voidaan vetää sitten vaikeita, jos halutaan vetää, mutta nyt joka tapauksessa. Etkö sä missannut mitään? En missannut yhtään mitään, mä oon täältä tulossa ihan omaa vauhtiani. Omalla nopeudella, Mua kiinnostaa, niin mikä mussa on vikana, kun tästä mä en pääse. Tässä on 1, 2. No okei, no on se siis kai vaikka tonne voi hypätä. Oho, nonni. Hyppääkö sä väärään paikkaan? No en hyppää väärään paikkaan, mutta... tai no, niinku en hyppänyt helpoimpaa paikkaa. Molemmat oli mahdollisia. Mä en mihin mä meen koska. Opa, tosta päästään. Ja me päästään checkpoint numero... yksille. Okay, checkpoint numero... Loistavaa. Joo. Eli tuo on seuraava checkpointti. Joo, eli sinne matka vie. Lähin oikeaan suuntaan. Joo, oletettavasti. Tosta hypätään tähän näin. Tästä voi tosiaan oikoa, jos haluaa tonne päin, mutta en mä jaksa, koska selkeästi oikoreitit ei ole mikään mun juttu tällä hetkellä. Ja tosta varmaan hypitän tänne, ja sitten mä olettaisin tohon. Veikkaan, että mä oon ehkä oikealla reitillä. En takaa, mutta... Kyllä sä oot oikealla reitillä vielä ainakin, näyttäisi siltä. Näyttäisi vahvasti siltä. Hetkonen. Tohon, okei. Joo, kaikki ok. Kunhan nyt ei mokata mitään helppoa hyppyä, niin kun sanoin tolleen, jaa, niin... Jaa, perinteinen sä mokaat sen. Jep, just se. Okei, okay, tästä näin. Tohon noin, yes. Ja sen jälkeen, yes, checkpointti numero 2. Ja hetkone, tänne vai? What? Hetkone, tää näyttää kyllä vaikealta hyppyä. Okei, okay, me päästään se silti. Mitä kautta sä hyppäsit siis? Hyppäsin siitä niinku silleen oudosti. Joten mä olin hämmentynyt siitä, mutta joka tapauksessa hetkoon. Niin tästä? Mä en tässä ole ihan varma. Mä luulen, että tästä on helpoin reitti on niinku just tänne. Sinne. Joo. Okei. Et se kiertää. Mä yritin eri. Joo, se on niinku vaikeampi, mutta se on niinku kans mahdollinen. Ja katsotaan sitten. Tästä näkee, mennään tällaista ihme ryömimistä. Ja sen jälkeen, pitäisikö meidän olla tuolla korkeammalla kuule? En mä tiedä, mä pääsen tästä. Siitä pääsee, okei hyvä. No sitten ei mitään ongelmaa. Ai, nyt me ollaan. Sitten tästä, vapaa, yes, okei, se ei ollut vaikees. Ja sen jälkeen sama juttu tästä, vapaa, ei ollut vaikees. Ja vieläkin jatketaan tänne päin. Joo, kaikki ok, ja sitten checkpointtii 3. Loistavaa, okei. Ja sitten mä luulen, että se on vaan kuule kiipeä, mistä tonne viimeiseen puuhun, eli sinne niin sanottuun maaliin, joten katsotaan miten se oikein onnistuu siitä, joo. Mä en oo varma, onko tässä helpompi reitti ollenkaan, mutta... Mäkin siis menen nyt ihan vaan muuta tuntumalla. Joo, tää on ihan oikea reitti, mutta mä en tiedä, onko tässä helpompi reitti ollenkaan. Tää on nimittäin se vaikeen näköinen hyppy! Ai vitsi! Ei, se pitää vaan ajattaa paremmin. Ja niin se voisi ehkä ajattaa jopa silleen, että menee silleen vaan helposti. Ajattaa siltä ylemmältä blokilla periaatteessa. Että... Ei vitsit, okei, niin mä mokasin helpon hypyn. Ja maali. Ja sä pääsit maali. Hyvä! Juu. Loistavaa! Loistavaa! Venaa mua! Älä mee! Mä en jätä sua. Hyvä tietää. Okei, eli tästä ja eli tästä... Mä rupeen siis aivan! Joo, mun ongelma oli se, että mulla oli äsken pää... Katto pään päällä, se oli se mun ongelma. Eli jäällä et saa aloittaa sit jos... Joo, mä tajusin. Joo. Se sprintti pitää aloittaa ihan siitä Joo, se mun pitää olla siinä kulmalla siinä kohtaa, kun mä aloitan sen. Eikä tolleen, mitä mä äsken oli. Eli toisaalta, tästä pääsee helposti niin, että meet tähän näin seisoo, meet ihan tähän näin shiftaa tää reuna ja sen jälkeen vaan wappaa. Ai, susta tuli siinä hyvä parkour-tutoriaalien tekijä. Eiks mä haluaisitteks nähkä, että mä tekisin parkour-tutoriaaleja? Oisko se sellainen? Selkeästihän mä oon tosi hyvä tässä hommassa ja tälleen, ammattilainen, niin joo, ei kiitos. Okei, no niin, nyt katsotaan oikeaan suuntaan ja sit hypätään. Oppa, no niin! Kiitos! Missä sä hypyn vielä tiput sinne? Oppa, en tipu enää, ja sit sen jälkeen hoppaa. Ja siinä oltiin lähellä. Yes, ja kokki lopetti jo, mut meitsi näyttää teille kuule vielä hyvän oikoreitin, joten kattokaas nyt tätä. Tästä jos haluatte olla oikein pro, niin voitte hypätä tästä. Opa, tähän näin. Ja sen jälkeen
Wappa! No joo, tää ei oo sellainen, minkä mä aion oikeesti mennä loppuun asti. Mut tosta noin... Häädä täs. Tosta, okei. Okay. Leikitään, että mä pääsin siihen. Noniin, mä näytän teille vaan tän reitin. Niin te voitte sit vetää paremmaa ja... Tästä hypätään ei hypätäkään. Tästä hypätään tohon noin, silleen... Oppa, noin. Ja sen jälkeen, kun pääsee tähän, niin mihinkään mä oon suunnitellut, että mentäis seuraavaksi. Varmaan tästä itseasiassa tonne. Eli hyppäätte sit tästä. Hoppa. Joo, ei se onnistu. Mä en tiedä, miten tuo seuraava pääsee. Varmaan tosta hyppäämällä. Moi vitsit. Kuka sanoi, että haluan näyttää tän vielä? Menkää tästä. Ja hypätkää. Noin. Yes, okei, päästiin tähän. Sen jälkeen tästä pitää mennä, opa, yes, ja sit tohon noin, ja sitten päästään tänne. Mä en tiedä, onko tää yhtään hirveästi muuten nopeampi kuin toi toinen, mutta varmaan vähän nopeampi. Jos on pro parkouraja, mä en tiedä, ketä mä tarkoitan. Siellä on pari sellaista, ketkä vetää aina ihan hirveän hyvin. Ja ensimmäiselle checkpointille päästiin, jonka jälkeen tosiaan seuraavaksi pitäisi sit oikaista tästä, jos haluu oikaista. Oikaista ei oo pakko, mutta tota noin niin... Joo, siitä voit oikeastaan. Itse asiassa ei tarvikaan, sä voit hyppätä tästäkin, hei. Totta. Ja sen jälkeen sä pääset tästä menee tähän suoraan. Ja sitten se jatkuu jo siitä alemmalta. Siitä, just noin. Se pääset tänne. Sen jälkeen sä voit hyppiä tästä. Mä en itse asiassa tiedä, mihinköhän tässä kuuluu hyppäätä oikees. Tonne alemmalle varmaan. Eli siis hoppaa ja hoppaa. Joo, ei ollut edes vaikee. Sen jälkeen... Tästä, ups, ei mennäkään noin. Eli hypätään tohon kohtaan, sen jälkeen tähän, tänne. Ja tossa on itse asiassa checkpointti kolmonen, jos haluu sen voi ottaa, ei oo pakko tietenkään. Ja sit checkpointti kolmosen jälkeen voi jatkaa matkaa tosiaan, opa, tuttuun tapaan tänne näin. Ja sit tästä lähtee oikoreitti taas uusi, ja se lähtee, hetkonen. Tää on muuten vaikee, tää oikoreitti menee tyyliin. Muistaakseni se lähtee, katoskokki, tää on vaikee. Se lähtee muistaakseni tästä ja tänne. Eli sä haluut mennä niinku sinne. Eli hoppa. Ups, okei, mä mokasin se. Tästä, tosta, noin. Joo, ei. Niin sä hyppäsit just tolleen kanssa, että sä hyppät tästä. Mä hyppäsin. Joo, okei, joo. Eli näyttää siltä, että se on helpoin hypätä siis tästä jääpalikalta tohon. Oho. Sanoin siis, että näyttää siltä, että se olisi helpoin hypätä tästä jääpallikalta tuohon noin, mutta ei se ole niin helppo, mitä se näyttää. No. Tästä näin kato. Näin ja... Ai sä hyppäät sä siihen ylemmällä vai alemmalla jääpallikalla? Alemmalle joo, tästä okay, näin. Okei. Äsken se hyppäsi taas. Ei kun siis se alemmalta. Mä en enää tiedä kummalta sä hyppäät, kun se näyttää, että joo. Tähän näin. Noin, ja sitten, yes. Okei, nyt me päästiin toi, jonka jälkeen, sit sen jälkeen, katsotaan sitten. Tällä. Joo, sieltä alhaalta, totta, okei, joo. Okei, se ei näytä ihan hirveen vaikea sinänsä. Eli hoppa, yes, ja sitten, hoppa, yes, huh. Ja sitten, hoppa, se on aika helppo. Ja checkpointti, ja sen jälkeen, tossa ei mun mielestä enää mitään oikoreittejä, niin sen jälkeen se on vaan tosiaan tuota samaa, joten wiiu, ja päästään maaliin, joo. Kertokaa ihmiset, mitä mieltä olette, aiotteko kokeilla oikoreittiä tai sitä toista reittiä, vai aiotteko kokeilla ollenkaan. Ja tota, no, jos haluatte nähdä tosiaan lisää näitä parkouria, tosta vasemmalta löytyy nyt soittolista tosiaan tai joulukalenteri. Ja eikä luvuta tällä kertaa, me tullaan näkemään tosiaan niiden videoiden parissa, ja siellä asti se on. Moi. Moi.